Tää on hyvä taustamusiikki aina joka paikka. Hyvä, huono. Hyvä, huono. Mistähän tää toimii? Ihan varmaan samalla tavalla. Joo. Ja jos laittaa punaisen pystyyn. Niin. Ei, sieltä ei tuu punaista vielä vähän aikaa, niin varmoin. Voit ottaa itsestäsi kuvia? Insta laitan tänään, kun menen sohvaan. Ei paljon väitä, kun pääsee yliin. Mitäs muuta? Monella talouden miettolle viikon aika. Katsotaan päästä kuinka pitkälle. Ai ai, tuo aika pitkälle. No. Seuraava sit oikein se laita. Ei, et pysty. Seuraava, oikein se laita. Ei kun laitanut seuraava. Sieltä tulee kahden palkkiin. Ei kun sieltä tulee suoraan. Keskelle. Mä en ole yleensä. Oikein. Tän oikealle. Sinne niin. Ei, just. Taksit tänne. Vähemmän päin. Se oikea se laita. Eikö? Tää on liian hidas. Ootas, kun se menee tasolle 10 tai jotain tällä. No jumalauta, on varmaan nopea. Varmaan on sulla 100 euroa velkaa. Se voi maksaa se mulle. Sun velo syö. Niin no. No laittas siihen loppuun veloista. Se ois nähnyt. Jotain haastetta katsoa tuosta toisesta pienemmästä näytöstä. Voisi varmaan ollakin. On muuten oikeasti aivan vitun pieni. Mä olen sille, siis kerrosta, että maksat sit itse myöhemmin se 100 euroa vittu, mikä on kukkatila jäi. Ei se ku yks. Niin syyskuus on se laittu sulle viesti. Saat jossain vaiheessa sen. Olihan se sul käytössäkin paljon. Miksi mä tein noin?
Laitetaan johonkin päälle. Siihen vihreän päälle. Näin hetki. On pakko tehdä näin itse asiassa. Ei ole. No.
Fuck this game, saatana. Hei, mitäs taso vasta? Ai, sä ei enää kääntää sitä palikkaa tossa reunassa. Okei. Okay. Ei, no, ei tietenkään, kun seinä on vastas. Kusee! Nyt kusee. Aha. Saatana. Ui, tässä on tähän chattiäkin näkyviin. Ui, maa tulee nätti parta. No moro. Mitäs teille kuuluu? Minkä rotunen koira siellä taustalla on? Rotikka Boxer. Niin. Vasta Boxer. Ui, nyt on vaikeeta. Nyt näyttää hyvältä. Alkaa kaataa pikkuhiljaa torneja. Oli tänään värjättiin parta. Mä laitan sen videon tuossa jossakin vaiheessa kyllä YouTubeen ja jonnekin muualle. Porukkaan on luvat. Mä oon ihan mielenkiintoisesti kattelemaan. Mitäs se liikka, kenen kanssa eilen puhuttu, vai oliko se vaan pelkästään pelissä? Se oli vain niinku periaatteessa. No siis on se mun kaveri, mutta... No, se asustelee jos tossa Karolainen torin vieressä. No. Tää mustasukkainen kuulee. Ei kuule! Lattit on kai juuri täysin. Nyt se on asmiettä. Joo, se eilinen muija oli Fintuupa, se pelailee munkaan aina täällä pelejä. Haluan laittaa sitä tonne. Me mennään sitten tää saman tien. Sehän on Niko, mutta eihän se voi olla. Oi, no sydämiin siinä. Evehän on mun sussu. Se on Sanin salata. Okei. Okay. Harvi kun Jani meni paljastaa. Se on parista monta muutakin. Se on vasi. Paljastaa muuten monta muuta. Niin, kun se vasikka jaksaa aina kiinni. Taas tänään paljasti meidän juttu. Tiedätkö, kuinka ärsyttävä on töissä, kun se aina on?
niin sun iästä, kun sä oot porukan nuori. Joo. Eihän nyt saitaan kuule voi mitään puhua, kun se on niin nuori, vielä pikku tyttö. Jos ei ymmärtänyt noita sydämiä, että sä hämmentyy aivan kitusta. Taas hämmentyy. Nyt sä laittelee, että me laitan sydämiä sille. Ei. Siis laittaako se sydämiä niinku mulle vai? Ei, kun mie laitan sille. Aaaaaa. Tarkoittaa en partaa. Mitä eiköhän on kaunis ja hyvännäköinen nainen? Siin, kun tää on lähellä. Niin. Niin, kyllä mä oon monta kertaa miettinyt, että ottaa siitä takaa, mutta en oo vielä jaksanut. Mä oon niin laiska. No nopeahan me itteni siivuksoon. Kato, kun meillä oli se, tai meillä oli se remppa siinä salissa. Sillä on vähän semmonen, olisiko ollut 40 jätkä. Niin remppa tietysti. Se oli vähän sitä näköinen. Jos voisin vanhempi, niin missä on paljon. Niin. Miksi aina pitää pankkia? Mun pitäis oikeesti. Mitä siellä on? Ai tuli taktikot juttu. Oli. Mullakin ne remppahaalat ja vasara ja muutama ruuvin näissä. Pitäis kyllä pitää tekee remppaa. Ei velle vaikka. Mä tulin ne. Vähän hei, sumutin pullon, mikä sumuttaa itseään päälle. Laittaa jollekin. Teili ei vielä lämpeni kunnista. Nauras nyt. Ei se kaukaan oo papukaijasta. Fuck, tulee nyt jotain no hyvää sieltä. Aika loppu. Komia koiraa, sanoo Dirsy. On se. Kyllä ne varmaan kuulee itse asiassa. Mulla on mikki auki. Musat nyt kuuluu tonne striimiin, mutta... Jaa. Menee sitten paljon mun katsojiinkaan, että... Eikö mulla... sitäkään? Ei, mulla on kaikki vähän niinku... Sekas. Toi mun ohjelma on vähän niinku mennyt sekas. Oh, viis. No. Paitsi ei sinne päinkään. Mä olen vaan hoppin. Sehän on vaan silleen, että twitch.tv kautta Deju2, niin näkee suoraan live-lähetystä. Määrä laitu. Se näkee sinut. No, ehkä se arvelee, että se oot täällä. Hyvin mahdollista. Niin. Ei se varmaan niin tyhmä. Tänne mistä sinä tiedät? Ei vai? Niin. Kyllä se varmaan hippaa se. Jälessä. Joo. Ihan pikkasen. Pien viive. Jedi de Karan makkevia. Finsku Monsterase. Ja SS-13 Sticky Free. Totta kai. Meidän Halon pelaaja. Olisiko tolleen puolen aikaa pesu? Voi olla. Sitten on ollut 45 minuuttia. Sitten näkee sen puloksen. Sitten kuivaa ne. Ja sitten tätä uutta vesi päälle.
Sit niit saa olla nyt pinkin pinkin. Niinku me just ollaan miettiä, haluat me ihan niinku noin pinkkiä, mitä toi Vegatin on. Kuva vääristä, ei se ole noin pinkki kuin mitä kuvassa näyttää. Ensi kun katsoo tosta pikkuruudulla, niin toi pinkki on oikeesti pinkin näköinen. Niin. Tälleen livenä kun katsoo, että ei se loppupelissä olekaan pinkki, niin nyt siellä on niin paljon tummaa alua. Se voi johtua noista valoistakin. Kunhan nyt joskus saa ne, mulla on nyt tulossa kaksi semmoista loisteputkivalasinta tänne. Säästää sähköä johon pitää. Ei mä vaan kuluta lisää, mutta siis niinku, niistä tulee mun niinku striimivalot tohon noin molemmin puolin. En mä kattoa laita, en mä tota viitti ottaa pois ja toi nyt saa olla tuolla. Mut siis niin tulee niinku pystyy. Niin on pistokkeen kautta. Niin. Sulla on jakoboksi tuolta, jos sä saat restettyä sieltä vaikka sähkö. Mm. Niin siitä tulee kaksi pysty semmoista juttuja ja sitten vaikuttaa kaksi asiaa siihen. Eihän se tarvitsisi, kun tuosta esim. Teen sun pöydälle tekee sellaisen neliskulmaisen jutun, U-palkki, ja sitten siihen loisteputki kiinni. Mm. Teetän jonkinlaiset tuet niihin ja kammiksella, tai sitten vaan kehitän jotain niitä. Niin mihin tarkoitukseen? Silleen, että sen näet näppikseen vai? Siis silleen, että mä jos mä striimaan tässä, niin pitää saada niinku vähän valoa tuolta. Ja sit jos vähän yritän säätää jossain vaiheessa jonkun greens, semmosen vihreän palasen tähän taustalle, niin mun penkin taakse. Ne. Niin sit kun mä kuvaan, niin mä voin niinku periaatteessa silleen juhlamassa. Oisko kähä? Ne. Se osa. Siis niinku, esimerkiksi niinku tässäkin pystyis periaatteessa, ei tossa, mutta siis no kohta se näkyy striimissäkin. Väriavain. Ja siksi mä laitan tosta vaikka mustan nyt, niin tää tulee näyttää ihan vitun oudolta kohta. Tai sitten ei, en tii. Hyvä kun toi sun käsi vaan. Mä oon niinku suoraan. Ne. Mitähän se nyt? Jotenkin tällähän se vähän niinku meni. Joo joo. Nyt sanoit, että käsi näkyy vaan, että näkyy käsi. Kyllä pystyy sua huuliin kuluu. Mun pitäis saada se kangas tähän taustalle, et sun taustaa ei näy, et vaan sinä näyt. Se on aika hyvä, että heijastin kangas. Näin. En tiedä liian paljon sellainen maksaa. Ei se nyt nähtävästi toiminutkaan silleen niin kuin mä halusin. No, mut siis se toimii silleen, että mä voin laittaa jonkun, et musta väri ei näy esimerkiksi tässä. Ja joo. Se on aika hyvä silleen, että sun selän takaa se kangas, mikä on taustalla, niin sun taustalla ei näy yhtään mitään. Sitten se voit laittaa vaikka maiseman siihen. Olikohan se tämä? Joo. Tän takia pitäisi niinku olla periaatteessa niinku se green screeni härdelli. Tää on niinku yökuva. No niin, no ei, siis, nyt, siis jos tässä nyt niinku olisi niinku mustaa niinku, niin. Tai vihreätä mun taustalla, mä voisin ottaa niinku kaikki muut pois. Joo, joo. Niin silloin mä voin ottaa niinku se mu- no vihreä, nyt näkyy, että vihreä, näkyy, mutta niin, silleen, että vihreä ei eikä näy. Eikä näkyy kaikki lämpöinen osa. Niin. Ihan selvästi. Spookia. Ja kun ne näyttäis keskakirja. Mitä se on? Tähän täällä pystyy sitä. No se tietokone ihmeellinen maailma. Se pystyy tekemään vaikkoja mitä. Nee. Mä olin kyllä paremmin näkökulmasta. Niin mulla toikaan nyt toimi. Voi perskele. Mä voi kikkailla tolla. Mä en voi kikkailla tolla mitään. Voisko musiikkia vai? Sen voi vaihtaa. Hetki, se on aika kuumetta.
levy kuuluu loppuun asti. Mitä näet yöllä unta? Sä juokset niitä Tetris-palikoitten alla. Mä pystyn viheltämään nyt, saatan. Lippaset vähän alahuulta. Niin mä just meinasin silleen niinku... Nope. Se kuvausmusiikki oli oikein hyvä. Tää on melkein kuulosta. Se on myös mun playlisteissä. Mulla on tässä mikki. Se kuulee kaiken meidän puheen. Mä voin vastata silleen niinku ihan puhumalla. Niin, no se ei ole vastauksia. Tä? Jos ei ne kuulee vastauksia. Niin, ei, no. Niin. Sit toi mikki on ehkä turhaa tossa. Osa ei kuulu. Niin, mutta kuuluu, koska näin kautta. Aika varma. Kuuluu. Hyvin kuuluu. Palkit liikkuu. Ja vähän se vastaa, jos se liikka pieleen. Joo. Tuupa. Kyllä se mulla jää. Jaa, niin, mutta siis se jää. Kaikki mitä menee mentiin. Joo. Se jää tallennukseen. Kyllä se on mulla täällä tallessa. Muutenkin ne tuskustaa. Ei ne löydä sit. Hei, tuo tonne jää. Siis tässä on niinku kaikki edelliset lähetykset. Se on muuten toi. Se on varmaan, se on tämä tai sit se on tämä. Kävit se eilen täällä. Joo. Sit se on toi, 19 tuntinen. 19 tuntia? Ei, 19 tuntia sitten. Aivan. Täällä oli vaan 25. Tää oli mun sopan ilta. Tää oli mun sopan ilta juttu. Joo, ei oo. Sit se on toi. Tästäkin on osa lähtevästi otettu pois tästä näistä äänistä, tästä ihan loppuvaiheessa nähtävästi. Joo, mitä? Sä skippasit muutaman osan siitä jo. No.
Se on aika hakuammunta, että missä kohtaa se voisi olla lopussa. Täällä. Siinä on. Tässä mä aloittelen. Jossain vaiheessa tässä ehkä tuut. Onko tässä se kuolema? Ja tässä on se eka kuolema, mutta sinua ei ainakaan vielä näy tossa. Ei, ei. Se oli viimeinen kuolema. Elikkä eteenpäin. Niin. Tuulivoimala. About tässä kohtaa, kun mä oon hävinnyt tästä. Tuulivoimala on väärässä kohtaa. Eteenpäin. Tuolla sieltä tullut. Tästä me olin mukaan jo. Katso, sehän se näkyy pikku pää. Ne. Me alettiin miettiä, että miten me saadaan tehty lisää tuntia. Ne. Ihana tuutisoinnin. Siinä oli tuupan ääni itse asiassa. Annas tulla vähän aikaa. Ettei sitten joku näe sitä hattuja, jos sillä kauhean poliisit ja palalaitos. Tää oli siinä, kun se niin jotain niitä. Itsemurha johtuu suunnitteli niin sinne johkeet sinne tähän hapuun. Niin joo, me heitettiin, että ei muuta kuin siima ja ongenkoho. Niin. Tää homma on ihan selkeästi jotain niinku siimaa. Joo. No niin mä ehdotin. Miksi sun puhetta kuuluu? No kun mulla on tää silleen hiljaisena, että jos mä katselen jotain videoita, niin ne kuuluu kaikki striimiin. Niin jos mä katson jotain videoa, niin sitten näytän laittaa sen vaan semmoinen hiljaiselle tai tälleen. Sen takia mulla on kaikki äänet täällä huonosti. Sitten tulee joku saatana hauki sieltä. Mä oon tommin kohdassa. Toi on semmoinen mun hieno systeemi, että aina kun mä teen jotain, niin se nauhoittaa se sinne. Elikkä nyt näet, miten me ollaan tehty eleitä. Ei yhtään mitään. Sami istui siellä ja mä pelasin ja olin hirveen sosiaalinen. Mä olis kello? 19.25. No se. Eikö mun kannata sanoa, että pesun otetaan sun partaa? Voi olla, mutta ei nyt mennä kusellekin. Naaman pesu. Peset samaan sen partas. Niin. Ja näkee, mikä on lopputulos. Pitäis olla vähän hiusta kuopaa ja pitäis kurvaa. Miksi oli korva väärä? Saitko vastauksen? No, tarjoaks nyt meitä ilmoittaa? En mä mitään semmoista saattanutkaan. Se on tietty ihana, kun sä oot noin pieni. Sä painat ihanasti mun lantioluuta. Tyttö. Oi vitsi, virtsarakko. Ei niin kuin en mä pysty olemaan näin. Onko nyt parempi olla? Sulla. Käy nää vaatelit. Ai, kova. Mitä me on kolmikko kotiin? Hyvä. Otas nyt rakennas pois. Niin jo. Sanoinko me sulle, kun tulee disassin jälkeen kaikki liikennympäristö pois? Joo. Mitä? Niin, disassin jälkeen liikennympäristö pois. Oh, no niin, voi helvetti, kun tulee niistä liikenneympyröistä, tulee se silta moottoritien yli. Ja siinä menee tien jälkeen pitkä musta viiva tien poikki suoraan Pengerölle ja sitten se tulee pyörätelle. Se on minun jälki. Kun sä soitit. Ja mun piti vetää
rukkajarjoitukseen, minä vedin vaan teitten läpi siitä. No. Eihän minä voin tietää missä kohtaa siinä. No toinen, sit tulee se... Ei se, mä olisin tarvinnut vastaan, mä olisin siinä vaiheessa toinen, että sä olet mun polkaan. No niin. Sitten tulee ennen Sale, tai mikä vittu niiden kauppaa. Oli Sale, just niin. Te huomasin, että kauppa tulee nyt takajakso lukko, S-mutkaa tulee suoraan pengille. Ja puhattelin sit kukkapuskan läpi suoraan niiden pikaan. Me sanoin muuten, että kun oli Eeren kanssa keikka silloin siellä yhdellä asiakkaalla, niin vaan mainitsin sillä niin kuin, että Raja muutti sinne Husulla. Milloin se sinne on muuttunut? No vähän aikaa sitten. Miksi se sinne muutti? No jaa, en mä tiedä. Se vaan on ollut pois. No siitä sun täällä kohtaisi koko ajan. Miksi? Musta tulee viikonloppu tos. Se olisi tullut mun kyys, jos se olisi keksin kyyin taksi. Olisi tullut meille yötä. Mutta se keksin kyytiin taksi. Miksi ei ollut meillä kahta yötä? Niin. Selvä. Sillä on varmaan rahaa. Ei ole, kun sun pitää rastaa sen siskua, että pääsee jossain vaiheessa takaisin tai lähtee pyörään. Ai jäi. No ei muuta kuin kunnon kuivaus. Tässä ihan kuivaksen, niin sitten näkee nyt lopputuloksen. Sitten se on uusi värjäys. Tulee ne sivuja. No ei lukuta yksi näkökohta. Aika hitaasti tuli. Nyt tulee tänne. Mitä tulee? Mitä vaan? Tänäpä helppi ostaa. Enemmän yritän kuivata, että lähtee loputkin värit siitä. Okei. Okay. Sen pitäis kestää. Ai vittu! Niin. Kyllä se niinku erottuu, mutta... Aika huonosti. Niin. Ihan sika huonosti. Eihän vittu tot nää. Ei. Kyllä sen livenä näkee niinku se värinvaihdon, mutta... Tosi huono. Se on vaan tosi siinä, kun mulla on niin tumma parta. Kumpi näistä oli ehdi? Laita käteen ja vittu. Annetaan sotkottaa uudestaan. Tää lompia. Ja lasketaan aika uudestaan. Vittu mä... Naiskatsas pääsee nauttimaan. Ehjä hanska. No on suojaus osittain. Joo. Mut värjäyshän meni helvetin hyvin muuta. Mut vittu... Mikä muu pinkki ei oo muuta kuin toi. Niin. Ja siinä onkin pian piste. Sen nyt vähän niinku näitä eri tavalla. Voi vittu. Mikä se ei tarttunut. Kauan se nyt oli? No ihan saivakaan. Seuraava aloitus on meidän pöydin kello just 19.30. Okei. Seuraava antaa olla vittu tunti, että se oikeesti vaikuttaa. Kampaa se on mitä tiski alta vielä. Mitä tummempi niin. No, sit aletaan vittu. Toinen on vittu. Me käyn hakee pinkkiä spray. Me vaan pitää kädessä. Ei tarvi. Mä ajattelin, että mä otan sen tähän näin silleen kivasti. Alright. Eiköhän se nyt ota siitä. Noin. Eiköhän se on jo. Sitten part 2. Joo. Ensimmäinen ei onnistunut, tai onnistu, mut nyt kokeillaan uudestaan. Tää on helvetin hieno juttu. Mm. Ei kun laita tohon käteen. Joo, näkyy siinä parran värjäys. Joo, no ainakin toi kamera näyttää ottavan sitä aika hyvin kanssa. Tää on hiljasta, kun... Huopattas joo, siis tehtävä. Hiljainen maailma, hiljainen meininki. No sitten tällainen iskakulma. Nyt pitäisi olla magneetti, että se toimisi. Mä odotan ainakin se puoli tuntia.
koittaa tunte, kun viimeksi nyt oltiin puoli tuntia 45 minuuttia jotain. Paljon kiinteämpää kuin yleinen. Sieltä tuli kakkakikari. Miten se outoa väriä? Tässä ei niinku edes... Tässä ei niinku tuoksu samanlainen kuin niinku normaalissa väreissä. Vetyperoksidi. Joo, ja se yleensä kutittaa päänahkaa aivan tajuttomasti. Tässä on kyllä niin paljon, että mun sormet jo liukuu tässä ihan niin kuin. Joo, tuskin sen enempää tarvitsee. Tällaiseksi se piti saada, mutta vittu, nyt on joku ongelma, että ei toimi. Ja en suosittele laskemaan leukaa, muuten osuu rintaan. Siinä se on. No, tossa se on jo. Siinä. Oiko hieno. Nyt meni pesee käsiin. Nyt jos haluat, tässä on tätä kynsirakan poistoa aina. Lähtee sormista paremmin, jos sit meni sormi. Niin mennään hanskat vai? Roski. Siinä vieressä on avarainen roskapussi. Tässä on taas oikein tyhjin. Otas tällaista. Hierot vähän aikaa ja sen jälkeen laitetaan. Hei, päälle. Mun varmaan ennenkin vähän käyttää niinku tommoista. Jätetään tollaseksi. Niin. Sit se on pinkki. Ei me enää koskaan suihkuu. Se ehkä toimii. Tai sit se on immuuni. Tiedätkö sä mikä haisee? Vittu, taakakiina. Sitten ei vähetä enää koskaan muuta kuin mustaksi. Deju, älä ota bänne. Jotkut voi ruukuttaa, jos ei ole paita päällä. Joo, mutta me ei viittinyt paita päällä käyttää toista väriä ja... Ihan miten vaan. I don't care. Oh shit. No, vähän tulee pinkkiä. Laitetaan... Ainakin yritetään. Nee. Laitetaan kamera pois. Aha. Nyt ei näy mitään. Nyt voitte vaan kuulla. Jos saatana on tollasii tyytymättömiä paskia, niin voi poistua koko saatanan palstalta. Näin. Jos se kelpaa. Mitäs tollanen peli tonne tausta, vaikka pelaukseen? Siksi aikaa. Isaac and his mother lived alone in a small house on a hill. Tää on niin tyylisä peli, että voi pelata hetken aikaa. Drawing pictures, playing his toys as his mom. Nyron.
randomilla Juudas. Aika hyvin toi viina haisee muuta. Joo. Statsit on, damage on perkeleen hyvä. Tätäkin nopeus on vähän sen. Hei. Kunnon palikkapöntö. Sattumanvarainen kaveri. Okei. Okay. Käy. Hei, jos sylkää jotain kyyneleitä. Joo. Onko ne kyyneleitä? Oh. Juokse kuora. Hyi, kun menisin ottaa turhaa damakea. Oi, miksi mä tolleen tein? Otin ihan turhan damaken. Oi, oi, kun on tyhjä. Nyt on kyllä tosi paha. Onks toi pääkki? Eka pääkki. Oi. No mihin menet? Dallas. Ui, juoksi, meni pakoon sit. Vittu, toi on ärsyttävä toi. Paskiainen vittu. Niin. Ja ne ponnahtelee minne sattuu. Vittu, mikä mulkku. Hinaaja. Oh. Ui, päästiin läpi. Hurraa. Ei tämä mitään ongelmaa aikaisessa kerroksessa. Värivalinta aika hankkeen, kyllä. Ei ole pommeja, niin sieltä ei saa mitään. Loppupeleissä kivaa, että ampujalla on kyyneleitä. Mm. Ui, saatiin lisää damakea. Hei, kun toksik blue. Tällä hetkellä paljon vastaajia. Ha? Tai kyselijöitä kautta vastaajia. En mä tiedä, kolme on tässä puhunut ainakin, mutta mä epäilen, että siellä on vaan toi power leveli tällä hetkellä. Kui? Ei, kun ajattelin vaan, että mitä sun heitetään se meidän pelkäri idea noille. Tulisiko niin paljon idioita, mihin pystyisi rakentamaan sen? Niin, aina sitä voi tietenkin kysästä. Mitähän sit kysyis? Miten... mihin aihioon sen kannattaisi? Niin. Jos siellä olisikin joku viherpeipertä, joka osaisi sen tehdä. Niin. Tai joku olisi joku eli... tehnyt tai... Onks kukaan koskaan tehnyt pyörään tai mopoon tai mönkkäriin tai moottoripyörään peräkärryä. Jos ootte, niin kertokaa hyviä ideoita, miten se kannattaa tehdä. Joku aihio, mistä kannattaa lähteä? Kauppakin olisi tuolla. Mitäsköhän siellä käydä? On mulla yksi avain, niin käydään aika kaupassa katsomassa. POD maksaa aika paljon. Se olisi kyllä hyvä, mutta tämä on nyt vaan toi. Tuolla olisi muuten yksi tommonen erikoiskivi, mitä voisi käyttää. On se kiva, kun paskaa vastaa tarpeella. Oo. No, se oli aika nopsa vihollinen. Aika kakkaa on nää. Ja osu vielä. No, kopin kaulapanta otetaan se. Mielenkiintoinen. Näin sanois.
Siis on tää nyt sinänsä silleen niinku ihan mukava, että jokainen uusi peli on vähän niinku erilainen. Vähän aikaa pystyy tappaa haastaa. Että ole hyvä vaan. Mikä? Putosin sun vessa. Mun vessan? Taas. Vähän se oli tappuva. No ei se ihan kokonaan ollut varmaan. Ihan puhas se oli. Vettä kattomaan. Meri kattomaan. Niin, jos on puhas, eihän sinne voi tehdä mitään. Se on vaan miehisen puhas, ei ollut naisten puhas. Eihän tuolla mitään pysty enää tekemään. No, se on käyttökelvoton. Mitä jäin sitten se... Kiviset hakemasta. No. Ei me tonne vielä mennä. Mennään vasta bossin jälkeen tonne huoneeseen. No. Mutta eikö se ole kiva, että meni kun tein ihan ilman pyytämättä sen? Joo, no, mutta siinä kehtaa niin kuin oikeasti no tarpeellisakin. No, kiitoksia. Tuossa sinä aikaisemminkin pystynyt. Mitä ongelmaa ollut? Ei se aina sen... viimeksi, kun me oikeastaan harpittiin sinne vessan pönttöön, että voi käyttää sitä harjaa siellä. Eipä kukaan käyttä. Kyllä se olisi mukaan. No onhan se käyttä. Kyllä se saadaan paska liikkuu muutenkin se. Nyt se ei uskalla tulla pihalle enää. Kuka? No paska. Koita nyt mennä puhtaaseen pönttöön, kun ei paska uskalla tulla pihalle. Ei sitä viitti enää käyttää. Katsotaanko salkkarit? Salkkarit? Niin. Voi. Sano vaan, kyllä ne kuulet. Niin, itkettä, joo. Niin, itkettä. Voi ei, kyllä me uskon, katon. Niin, kyllä. Voi ei. Niin pahjalta. Miten se ei osunut minua? En tiedä. No, kokeillaan sitten. Pitää vaattaa striimi pois päältä. Kiusaukset on kiusattu, en mieti. Joo, se oli teleportti. Oi, mä oon huomannut ainakin töissä, kun mennään aina siivoamaan jollekin. Mun on aina kun pakko mennä päästä siivoamaan sen vessaat, kun näkee sen puhtauden. Joo, laitetaan striimi poikki tässä vaiheessa. Moi moi!